Liiku, käsi alas. Yes. Sitten valsio. Hyvä. Ei, hyvä yli. Todella hyvä. Hyvä taakse siellä. Takaa. Liiku, lähes, palvelu. Yes. Hyvä. Hyvä. Tulee nyt se palkkikin alas. Jees, ja heitä yli. Siinä merkitys, että muu on käsillä. Pari, ihmisetkin niin innoissaan sitä. Just niin. Tätä vaan pitää. Mitä vaan tänne hakemaan? Ei kelvannut. Näin päin se tuli palkka niinkö. Hyvä, ei haittaa yhtään. Entäs toiset? Kuulijana, sä voit tehdä sellaisen mutkan. Nyt sä sen uudestaan. Ei kuulijana. Jos sulla on huono, samantyyppisiä alkuja, niin ne menee helposti sekaisin. Eli jos se on niin. Mitä sitten naanen? Katsotaan. Otetaan toi. Nyt se poispäin. Sitten otetaan puolelta. Elikkä se kiertää ton törpön. Ja lähdet siitä liikkeelle taas. Käsi alas. Käsi ulospäin. Pyri siihen, että sun ei tarvitse käännöstä näin. Vaikka sun oma käännös on terävä. Itse käännyt suoraan. Se on toiseen suuntaan. Loistava. Aivan erinomainen. Uudestaan sama homma. Todella hyvä. Todella hyvä. Just se, että se sun oma, älä saata liikaa sitä koraa, jätä se koira tekee duunia. Tarkoittaa, että se käännetään ihan lähellä. Ihan lähellä. Toisen puolet se on. Hyvä, ei haittaa, että se ei kerran toista. Ei mitään merkitystä. Todella hyvä. Ei tarvitse auttaa niin paljon. Jos se ei kierrä sinne, niin se ei haittaa yhtään mitään. Tärkeintä se kääntyy kilpasta. Nyt kääntyy väärättäin tuon päin. Silloin ei palkkaa. Tosi hyvä. Sama homma. Miten me saadaan se tulemaan tää nelonen? No me ei tarvita edes sitä. Annetaan vaan vähän tilaa. Takakierto, annetaan ihan pieni tila tänne. Tulla vähän ulospäin. Jotta me saadaan se sitten tulemaan mukana. Tilla kulkee kuitenkin aika lähellä. Anna se tila. Se
Vähän ulospäin. Hyvä. Ja huomasitko, nyt kun sulla tuli se